ruvetaan näitä tuotaksen alakertaa laittamaan sitten. Tuossa on yksi, mikä pitää ottaa. Ja sitten täällä on lisää vielä. Siellä on jopa semmonen. Tuossa on aika mukava. Tää pitää täyttää. Täällä on ihan ruuvarikoloja. Noi pitää olla pinnassa. Nää pitää ajaa sileeksi. Tämmöstä pientä. Tossa sitten kannattaa olla tarkka jotain. Ei tämmösi jälkeen. Tässä tullaan sitten. Sitten nautetaan. Kannattaa vähän miettiä. Nyt me tehdään sitten taas. Noita. Lääkärin tekniikon vetkeitä, mutta tänä pitää se varmaan tämmönen vähän pyyhkästää pois. Tuolla toi pitää täyttää toi, ja se pitää nyt putsata ja täyttää, sinne tarvitaan vähän pienempää terää. Ja otetaan nyt tommonen tuolta varmaan sopivan kokoinen. Juuri että meidän täytyy vähän putsata sitä, ettei se muuten tartu liian. Tämä on niinku hammaslääkärin hommi, mutta ei oo kyllä ihan samat liikset, vaikka välineet maksaa 100 verran. Täällä käytetään hammasteknikoita ja välineet mulle jokimaksi. Pahaa rutinaa pitää siellä varmaan pitkässä noita. Vähän vilpästään tuossa noin paperilla. Reunat pois, mitkä voi leikata kumia. Sitten odotetaan sit noin mitkä me. Noille ei tarvitse tehdä mitään muuta. Toi pitää. Tätä pitää varoa, ettei näitä stefanaa sen verran väliä. Näitä ei kannata paljon hinkata. Tätä liittyy tiivisten pintoja muuta kuin siitä kohti, missä meillä on nyt tuo knööli. Pois, mutta suurentaa ei tarvita. Tarvitse niitä, jos ei. Sitten on eri juttu, että jos tarvii tehdä, jos on tiukka sovitus, niin näytän miten se katsotaan. Siinä on yksi sama tehdä vesipumpusta, ei voi paikalle, ei tarvi mitään. Rikkaa ei suurenneta, putsataan. Se on. Sitä valmis tehdään tämä myöskin. Liimata, putsataan. Nämä kaikki sitten liimat rajoitetaan tuolla sillä aikaa, kun se liima kuivuu. Varokaa teräviä reunoja, tässäkin on sellaisia reunoja, mitkä leikkaa helposti sormet rikki. Sitten vähän jarrukliineriä. Puhutetaan rasvat ja liat pois. Vaikka pesusta on ollut nyt kun hiottiin, noin. Ja sama täällä. Stefan pesestä myöskin. Ja sitten toi kohde, mitkä pitää liimata ja Stefan välissä. Sillä käy hassusti, jos siellä on joku näköinen naarmu tai liikaa, niin se jumittaa sen laakerivälyksen pois sieltä ja sitten ihmetellään, kun ei laakeri pyöri. Tässä on suurennollasi hyvä, kun rupeaa ikänäkö olemaan, niin
Tuolla on paljon möihnää jää. Puhtaus on semmoinen yksi tärkein asia, että moottorin tasan laserihommat on tehty. Nämä, koska se saa lämpöä. Sitten turhaan niistä kumia sille lämpöä antaa liikaa. Ja nyt ruvetaan sitten tekemään sit satsia tuohon. Paikkaushommaa. Stefa. Laakerin sovituslevyjä. Mä en löytänyt tätä. Mä en tilannut niitä, mutta mä tiedän, että niitä käytetään. Kumminkin nyt tehdään tää. Ensin täällä on tämmöistä alumiinipulveri. Jota otetaan tähän sen verran. Tätä ei hirveästi meli. Ei tuhlata tätä, ei paljon mene, mutta tämä on hyvä lohkos. Alumiinipaikkaukset tosi hyvä aine. Tämä on teollista kamaa, että tämän kanssa pitää laittaa tuohon kierteeseen. Nyt saadaan putsata hyvin. Täällä on tämä epoksi. Sitä kaadetaan pikkasen tuohon. Tehdään mömmösen. Menee hyvin vähän tähän. Tässä on tosi paljon liikaa kamaa, mutta saadaan sopiva jäykkyyksi sinne epoksi sitten, niin katsotaan. Tässä sitten nyt näyttäisi olevan vähän pulveria vielä lisää, ettei valu liikaa niissä kitattua. Se on nyt hyvin putsattu ja varmuuden vuoksi laitetaan siihen jarrukliinerit ja saadaan se paineilmalla sitten puhtaaksi. Siihen nyt ruvetaan läträä sitten tätä alumiinikittimäistä vähän pulveria sinne lisää vielä. Isompi kökkö siihen, niin sitten se hiotaan pois se ylimäärä. Kuivamaan. Ja näin se sitten näette tuolta, minkä näköinen toi laakerin pinta on nyt, kun se on putsattu. Ja nyt katsotaan se, että miten se mitataan. Mitataan se se laakerin välys. Tämä laakerihan on 62 milliä, eli sitten tehdään siihen näin 60 millin tappi ja siihen 2 millin lisäkorotus laakerista mitta. Mitta, näin. Meillä on mitta, tää on 61,995 niin sanotusti. Sitten otetaan täältä laakerit, katsotaan tää keskimitta, näin erilaisia mittaria. Juhempi tästä näinpä tää pesä, eli tää on pyöreäkään tää pesä. Tässä näitä on sitten pieniä heittoja. Sitten otetaan vähän ulospäin. Noin. Sitten katsotaan tää erotus tästä isommasta. Suunnilleen tää on tiukka tää pesä. Tää on 4 satkuu pieni. 4 sadasosaa pieni toi pesä. 4-5 sadasosaa. Se on siinä hiinä tässä. Katsotaan onko oikeassa ihan näppi tuntuu, mutta heitän, että kun tuohon pannaan laakeri kiinni, niin se ei pyöri tällä lailla se laakeri. Jos tää olisi 4 satkuu iso, niin tää laakeri hulahtaisi tänne näin. Ja se ei pysy siellä, se rupesi pyörimään. Se on satkun niin paikkeilla on se tiukkuus, mikä pitäisi olla. Tää on -4/100. Ja sitten tänne merkataan vielä niin, että se on soikee. Tänne ulospäin enemmän. Metalli, sillä tää just tää on 0. Tää on välys, että tää menee pieni. Työtämällä tänne, niin silloin se käy niin, että se on perässä, että se pyörähtää. Monta kertaa niin, että onko tarkka sovitus tossa, että on hyvä sovitus, niin sä et koskaan saa tulla sille, että siis aina varikolle ja kun sä oot koneen anaikana tuolla tällä menee, niin sanotaan jäähtyä se kone. Se on just se yksi, minkä tätä laakeri lähtee pyörimään, että lämpötila muuttaa näitä välyksiä koneen kanssa. Ja samalla kuin laakerista pitää olla välyksiä. Kuulee hyvin taas sen nelosen laakerin. On määrätty olevaksi, jos on tiukka tää laakeri. Se elämässä. Lämmetessä on aina kaikki materiaalilaakeri.
katsotaan sitten, oliko hyvä selitys. Nämä pinnat pitää olla puhua. Tuossa ollut mä käsittelin näitä sormilumia vielä. Rasvasta ja roskista. Ja nyt jotain. Jotenkin voisi vähän ilmaista. Mun mielestä tää pinta. Oikein on tosiaan, että on kukkuja tai jotain nykylöitä, niin vaikuttaa heti tähän sinne ryppaan tänne. Jos toi pesä on liian tiukka, niin kun nyt mä leikkaan, että käy. Lämpöisenä nää pyörii helposti hyvin. Laakereita voi käyttää, voitaisiin käyttää osa käyttää nyt näin päin. Osa käyttää ihan näin päin voitelua. Täällä on voitelua, eikä se semmonen vitsi on joku vitsi, mutta tää ei virtauksiin sitä vaikuttaa. Näitä on. Tässä on nyt sit oltava tarkkana. Tää on tiukka, tää ole tiukka. Nyt sitä vähän jäähdytellään, pannaan toinen laakeri. Sen on tien, koska täällä on kaksi laakeria. Ja samat temput. Se on aikaa vähän aikaa. Mutta on hyvä sitten jäähdyttää tätä. Se on aika kuuma, toi varmaan toista 100 astetta. Katsotaan. Kiinni päälle. Sitten hanska käteen, ei ole hassu. Olen joskus tehnyt niin ennen. Mutta täytyy katsoa, että täällä on ottaa sitä alaa. Tämä jähtyy tässä pystyssä, koska tässä on se, että nämä laakerit on hyvä. Tässä kohdassa on hyvä. Täällä on katsoa, että nämä on pohjassa. Näkee sitten, että ne kampiat sinne sisään ei osaa yksiä päättäisiä yksiä. No joo. No, tästä jäähdytellään. Tila ei saa nousta laakereella. Ja korkeus muuta tulee muodostua. Tämä hankkeen tasoittaa vastuun lähtöllä. Nyt se on näkäjä näkijä.